No niin, Janina Ojanen, 28, 50 metriä about. Machoamme Camp, Mount Kilimanjaro. Mikä on vointi? On ollut joskus parempikin. Vähän vatsakivut on aika kovat. Kuume on ilmeisesti viime yön aikana laskenut. Mutta on ollut parempikin. Hei. Mitä on ikävä? Ei mitään muuta kuin pystyisi seisomaan suorassa. Mikä on parasta? En voi hokea koko ajan täällä oleminen, mutta pikkuhiljaa kun päästään liikkeelle, niin siitä sitten tulee taas hyvä olla. Mennäänkö huipulle? Mennään.